No moi. Tapio Liinoja tässä, terve. Aina niin lupsakkaat, eläväiset, huumorintajuiset ja hauskat satakuntalaiset, varsinkin Porissa tapaavat sanoa, ai kato sä kielät vielä tuo. No nämä pyrkii osoittamaan nämä seuraavat videot, mitä kohta katsotaan, että kyllä tässä jotenkin meikäläinenkin vielä tolpillaan on ja viime vuodet tehty hommia, muutamia juttuja aina per vuosi ja edelleen tässä duunia haetaan reippaasti niin pitkistä leffoista, lyhäreistä kuin TV-sarjoista, miksei teatteristakin. Että katsotaan mitä tuleman pitää, katsotaan nämä näyttelijät nyt ainakin. Taitaa olla aurinko korkealla jo. Päivää, Rautavaara. Ette taida muistaa. Minä olen Aleksi Lemmityinen. Syötiin joskus pihistettyä yöpalaa tuossa kaivon kannella salaa emännältä. Ihan tosi. No perkelekö. On susta tullut iso kolli jo. Siitä saakka kuulun Rautavaaran suurimpiin ihailijoihin. Ajattelin, jos joskus vaan jotenkin voin sen korvata. Et tiedä, mitä se merkitsi. Kyllä, mäkin aikoinaan muorin kanssa opin tietää, mitä nälkä tarkoittaa. Kyllä mä susta silloin jo näin, että sussa on semmoista elämävoimaa. Ihmisen pitää olla nöyrä, mutta ei tarvitse nöyristellä. Well, he hopes to be old. Ain't no picnic out there. No need to be sour. Lemon pie. Punakaartin sotilaat, teille on valehdeltu. SOS KMA. Sen paino on luokkaa 10 potenssiin 16 tonnia per kuutiosenttimetri. Anteeksi. Tämä siis... Niin? Siis, kuinka paljon se painaa? Ja nyt kun kilpailun jury puheenjohtajanaan Eino Makunen miettii voittajaa, tässä vielä kerran Suomen kauneimmat miehet. Mutta kuka heistä on tänä vuonna se kaikkein kaunein? Kun sä hyvin tiedät, niin tää on Metsähallituksen maata. Ja jollet sä nyt tulee alas, kun mä käsken sua, niin sä saat syytteen myöskin virkavallan vastaan. Ymmärrätkö sä, mitä mä puhun? Sanotko sä niin? Niin, mielestäni mielekkyys on paljon laajempi käsite kielessä kuin totuusarvo. Kysymystä mielekkyydestä suhteessa totuusarvoon niin ei mielestäni edes Bernard Russell kyennyt kunnolla selvittämään. Niin, vaikka eikös nimenomaan Russellilla ole tämä esimerkkilause, että ääni syntyy ilmassa etenevistä värähtelyistä. Sound is due to waves in air. Mitä asiaa? Sä oot vasikka. Porsas. Oot vaikka siipikarjaa, mutta nyt alat vasikoimaan. Muuan mies näki raidi yhdellä venehallilla. Missä se halli on? Kysy mieheltä. Se on kuollut. Missä se halli on? Ketä siellä majailee? Onko siellä turvajärjestelyä? Mitä tarjoat? Kipua. Pienenä tai isona annoksena. Alat tarjoilla. Mikä naurattaa? Arvaa. Ei ole aikaa arvailla. Ala puhua tai mä tapan sinut.
et sä pysty siihen. Syöpä ehti ensin. Mä halusin vaan varmistaa, että sä puhut totta. No se on niin, että tämmöisessä markkinatilanteessa me ei kasettipesässä oikein voida satsata muuta kuin ihan varmoihin, tuttuihin artisteihin. Siis pudeotat. Mitä? Meidän täytyy katsoa, mitä jää viivan alle, että mikä on kate, mikä on break-even. Puhu suomea. No pojan, mä joudun maksamaan teostomaksut varastokulusta. Sano nyt saatana ihan oikeesti, tehdäänkö me C-kasetti vai ei? Mä en oo aivan varma Pukamajen kanssa, että onhan se hauskaa. Mun mä kysyn, että kuka? Kuka? Et sä kuullu mitä jäpä kysyy. Tehdäänkö se C-kasetti vai ei? Sano nyt tehdäänkö me C-kasetti? Ei oo. Ja papi piti kädestä ja sitten se puhui äidistä niin kauniisti ja sitten se nukahti. Mun tarvitsee muuten lähteä käymään monistamaan. Randelinin kake, hän tulee varttiin vailla. Tehokas lähtökohta. Mä annan niinku masteri, pääkasettidekin tuohon. Siinä lähtee vaikka 10 piuhaa tässä. Ja mä painan 7 sormen. Mother deck. Joo. Ja sit 3 piuhaa jää tavallaan, että mä joudun laittamaan 5 sekunnin viiveet. Mut erittäin tehokas. Joo, ei vaan. Nyt otetaan maljat ja suoritetaan kova. C-kasettimia sulla! Markku on tärkeä päällikkö. Meillä on Viitavaara kasettisopimus valmiina. Kun joku suljettu. Jaha, Keijo tuli kortista. Ois linnun laulu korvissani. Tähkäpäinen päällä täysikuu. Kesäyön on onni omanani. Kaskisavun laaksot verhou. En mä iloitse, en suure huokaa. Mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Puunta pilven, johon päivä nukkuu. Hukkuu. Siintovaaran tuulisemmin nukkuu. Tuoksut panamo ja parjot vee. Niistä sydämeni laulaa. Miksi metsän tummuus sävelee? Ehon ihmisen huolinen ja murheinen, se on vain väliaikainen. Eron hetki myös helkkymin riemuinen, se on myös väliaikainen. Tämä elomme riemu ja rikkaus, sekä rinnassa riehuva rakkaus. Ja pettymys tuo totta tosiaan, väliaikaista kaikkia vielä. Ja mä Hyvää joulua. Oikein pyöräilyt. Joulun kunniaksi vai? No joo, ollaan kyllä ostamassa autoa, mutta eikö se ole näinä aikoina hyvä, että on tällainen vihreä kulkuneuvokin? Voisit ehkä ottaa mallia. Palais kaloreita. Helvetissä, mähän ajan autoa. Joo, ja se kyllä näkyy. Hei, tässä olisi pikku muistaminen meiltä. Siitä hyvästä, kun suostuit meille pukiksi. Ei olisi tarvinnut. Kyllähän tässä aina naapuria jelpataan. Kiva. Olisi sit tosi tärkeää, että tuut tasan 7, että säilyy yllätys. Joo, tästä nyt mihinkä kerkee. Ei sulla 2 paikkaa olisi vielä edes. Nous haukikuusen lappukseen, punaista käpyä purrakseen. Nautitaanko vielä voida? Kyllä
siinä on taas oikein hienojen pierujen ryhmämatka liikkeellä. Sä sen sanoit. Nää siinä juuri. Minun hieno ollut tää teatterissa. Kävi nimittäin sellainen tuuri, että polkupyörä pöllittiin. Ai joo. Niin, sä mietit varmaan, että mikä on, niin siinä nyt sitten ollenko voi olla. Omallekin muijolle joskus pitää järjestää tilaisuus teatteriin päästä maksua, mitä maksua. Kyllä se näin on. Eikö ollut hyviä? Ollaan yhteyksissä ja katsotaan mitä keksitään. Kiitos kun katsoit. Moi moi. Tässä nyt mitään huumaa hae.